Melkoinen lumivalli. Onko tässä joskus aamutuimaan käyty auraamassa, mutta lunta on satanut aamupäivä ja tuossa on tommonen puolisääreen ulottuva jumalaton lumipolanne, että kyllä tässä saatana tuupattavaa. Ollaan yhteyksissä talonmiespalvelut gmail.com ja on sen verran vittumainen homma, että tämmöisiä tilauksia yksityisasiakkailta edetään vain käteisellä, että ei tämmöisiä hommia tee luotolla kenellekään. Muuta kuin tosi hyville ystäville ja vakimaksajille, jotka on aina hoitanut maksunsa ok. Ollaan yhteydessä talonmiespalvelut gmail.com ja lähdetään eteneen kohteessa. Että kattellaan. Siinä on nyt -1 ja pitäisi kohta olla 0 keliä. Tää jo tuntuu vähän kosteelta, että muuttuu nuoskaseksi tää lumentyöntö. Että sillain vittumaisempaa kuin pakkaslumentyöntö. Se on moro. 14. joulukuuta 2024.